päivää kaikille. Terva Jussi tässä. Tässä matkalla asiakkaalle. Tekeen tarjousta talon maalauksesta ja autokatoksessa on jotain häikkää. Se on vähän rempallaan siitä samalla. Ja ruohon leikkauksesta. Täällä on mukana mulla 3 ambulaista. En tiedä näkyykö, takapenkillä on 1 Olavi. Staffi, koira. Ja takana on kultainen noutaja Vili ja Australian karjakoira Pyy. Semmonen kokoonpano on tällä kertaa. Tässä on enemmänkin apumiehiä menossa. Hieno päivä. Ja hommaakin on alkanut jollain lailla olemaan ja toivottavasti tulee lisää, niin saa jatkaa tämmöstä työtä, mistä tykkää. Niin sehän on mukava silloin, kun itse tykkää ja asiakkaat saa sitä, mitä haluaa. Ja pyritään aina myös sopivaa hintaan sitä toimittaa asiakkaalle. Mutta nyt pitää käydä tankkaamassa. Tämä oli tämmönen testivideo. Voi olla, että näitä tulee tehtyä jonkin verran. Jos vaikka pitäisi jonkinlaista tämmöstä päiväkirjaa, jaha, sieltä tullaan. Pappa tulee perä edellä vastaan. Noin, niin jonkinlaista päiväkirjaa tämmöisestä yksityisyrittäjän arjesta. Se olisi aika... Voisi vaikka jotakin ihmistä kiinnostaa ne hyvät ja huonot puolet ja yleensäkin näin. Niin mutta katsotaan, kuinka käy. Minä olen nyt huoltoasemalla, niin pitää lopettaa ja sitten sinne asiakkaalle. Mutta palataan asiaan. Ei muuta. Morjes.